No niin, päivää päivää. Joo, päivää päivää. Täällä ollaan Iisalmilla ja Mansikkaniemellä ja Juhaniahon museotiloissa ja Juhaa päivää. Voisitteko kertoa tähän alkuun vaikka itsestänne ja tästä touhun päivästä, tempauspäivästä? Ja... Joo. Tämähän on nyt täällä tämä Jussin päivä. Jussin päivä tapahtuma on, niin minä nyt olen olevinaan. Minä en ole tietenkään, kun alkuperäinen henkilö on jo kuollut yli 200 vuotta sitten. Mutta tämä minun univormuni, tämä on Carl Wilhelm Malm, kuopiolainen everstiluutnantti, on ollut hän ja on osallistunut Suomen sodassa 1808-09 ja on ollut Koljonviran taistelussa mukana ja tosiaan on kuopiolainen upseeri, Santelsin upseereita. Ja Kuopiossa taistelin menestyksekkäästi kesäkuussa 08, niin vallotti Kuopion takaisin ja syksyyn asti pitivät Toivalassa sitten puolijaan siellä, mutta sitten joutuvat perääntymään sitten tänne just Iisalmeen. Ja tuohon pistivät Palosvirran rantaan sitten puolustuslinjat, mutta niin huonosti kävi siinä tuuri, että ne teki sitten, venäläiset ja ruotsalaiset teki sitten aselevon, ja aselepon raja veittiin just väärälle puolelle Palosvirta, että se nyt näette asemat jäi venäläisten puolelle, niin ne joutui ilman taistelua sitten vetäytymään Palosvirran asemista, ja sitten niitä viitani Koljonvirralle, mihinkä tehtiin uudet taisteluasemat, ja täällähän ne sitten käytiin kovat taistelut sitten näissä maisemissa, että alun perin se oli siinä Palosvirran rantaa suunniteltu. Se toteutuu. Ja tämä nimi Sventua, liittyykö mitenkä tähän? Joo, no Sventua vähän se liittyy tähän hommaan silleen. Se on monellekin ihan paikkakuntalaisille, kuopiolaisille ja Iisalmelle. No Iisalmelle vielä enempikin. Ne pitää Sventua iisalmelaisena sotamiehenä, mutta hän on tosiasiassa Vaasan rykmentin miehiä, eli vaasalainen kaveri, mutta otti ossa Sventuva, se nyt on runeperi Sventuvan tarinat ja nämä, mitä nyt on Vänrikki Stoolin tarinat, niin se on vähän niin kuin väritetty. Että tästä Sventuvasta nyt ei se ihan yhden suhe yhteen henkilö ole, mutta kuitenkin siinä on niin kuin vastaava henkilö on ollut täällä, niin kuin siinä on sotatoimissa tämä Sventuva. Mutta kirjailijahan saapi värittää sitä historiaa pikkusen. Ja onhan Vänrikki Stoolin tarinat jo vanha kirja, että kyllähän se niinku silleen on semmoinen Suomen sodan, mitenkä se nyt sanoo, semmoinen yleisperusteos kuitenkin kerrottu tämä Suomen sodan historia. Ei ihan fakta jutuilla, mutta semmoinen perusteos, että mitä nyt tapahtui moisessa sodassa. Voisitteko tästä esitellä sitä pyssyä vaikka ja näitä asioita, jos saisi kyllä kysyä? Miehistö käytti tosiaan käytti tämmöisiä pitkiä muskettia. Nämä on vielä siihen 1808, niin ne oli piilukkosytytteisiä. Nallilukkoset tuli myöhemmin. Sitten nallilukkonen oli toimivampi versio, kun siinä oli niin kuin pantti irtonalli, ja jossa tämä vasara löi sitten siihen nalliin. Se on niin kuin toimintavarmenti, mutta tässä on piikivi tuolla mikä, ja sitten vielä nyt voi näette, miten se koko homma lähtee niin kuin alakkuun, kun se ruvetaan lattaamaan tuo ampumavalmiuksen, niin jokaisella sotta osallistujille, jotka rintamalla joutuu siinä taistelussa, niin on ammuslaatikko ja nämä on valmiiksi tehtyjä aihioita. Siinä on tässä tämä paperi tuota, nyt sen tässä on sitten se lyijykuula, sitten on tiiviste ja sitten on ruuti tässä. Ja sitten kun ammuttiin, niin sitten täältä otettiin uusi valmis tämmöinen ja se purastiin poikki tuo paperi, että ruuti paljastui tuolta, ja sitten se laitettiin tietenkin ruuti eilä tuonne piippuun, ja sitten tällä latasin puikolla
lataasin puikolla se sitten tilikittiin tuonne tiukkaan, kun siellä on tiivisteet sitten, että se menee tiukkaan. Niin sillä on niin kuin tuo pyssyn sisäinen homma on touhuttu, jonka jälkeen, kun se oli nyt siellä, niin sitten se otti ja se viritti tuon tuonne ja sitten se otti ruutisarven ja laittoi tänne sankkiruuttiin tänne sitten ruutia vielä tänne. Ja sitten luukku kiinni ja silloin se oli niin kuin ampumaan valmis. Ja sitten kun se tähtäs, niin sitten kun se veti liipasimesta, niin sitten tämä vasara pääsi menemään ja se löi tuohon rautaan ja piikivi on tässä, niin se löi kipiin ja se sytyttää tässä tämän sankkiruudi, joka täällä olevan reijän kautta sitten antaa tulisuihkun tänne varsinaiseen ruuttiin ja sitten sieltä se pallo lähtöä sitä vihollista kohti tieltä sitten lentämään. Että oikein koulutettu sotamies pystyi lattoamaan tämmöisen kiväärin 4 laukkausta minuutissa, mutta todellisuudessa se oli noin 2 laukkausta minuutissa ne pystyi ampumaan. Ja tähtäimiä ei vielä näissä ole, että se vaan vähän, kunhan pantiin se piippu nyt sinne päin, missä se on, niin sen mukaan pelattiin. Ja totta kai kun ukot meni rivissä, silloin ei vielä osattu sodankäyntiä mennä, että juostiin yksi ukko mutkille juoksoon, ne vaan oli rivissä, marssittiin ja siihen riviin ammuttui, että yksi puolustava rivi ampu, se siirtyi taakse ja lattaamaan ja toinen tuli siihen sitten ampumaan ja tämmöistä peliä pelattiin. Niin kauan kun oltiin sitten jo niin lähekkäin, niin sen jälkeen tuli sitten pistihyökkäyskäsky, että sitten ruvettiin tökkimään näillä pistimillä toisia. Todellisuudessa näistä kaikista Napoleonin sodasta ja näistä tämän ajan sodista niin, ja Suomen sodasta kiinni 1/3 tehtiin sitten vainajia tehtiin pistihyökkäyksen kanssa näillä. Ja sen tökittiin näillä. Ja se haavoittuminen oli Suomen sodan aikaan, niin sitä ne sotilaat pelkäs, mitä nyt näitä on näitä suomalaisiakin. Sen ajan rokkia, niin ne ei pelännyt kuolemalta, mutta ne pelkäs haavoittumista. Koska sen ajan lääkintähuolto oli +/-0. Ei ollut kuin suolavettä. Että jos sinä haavoitut, niin haavat tulehtu ja ne kuoli sitten että ne kuoli niin sanotusti kitulian kuoleman sitten viikon kahden päästä sitten, että ne ei selvinnyt. ei ollut antibioottia vielä silloin. Sulfa vasta tuli toisessa maailmansodassa, että niin kauan meni ennen kuin saatiin sulfakin. Ja sekin pelasti sitten jo taas siellä sitten jo taas 10,000 sotilaita, kun saatiin nyt se tulehusvaara poistumaan. Mutta nämä raakat ja sitten heti iski ruoka, ei ollut ruokko, oli näläkä. Ja sitten oli kirppuja, lutikoita kaikkia, niin sitten punataati, keltataavit, pilikupuumeet, kaikki. Nehän heti hyökkäsi majoitustiloon, kun ei oikeastaan majoitustiloa teillä tuossa makasivat vieressä. Niin. Ja sitten jos sulla on avohaava, niin senhän tiedät, kuinka siinä käypi. Että se rupeaa virukset ja bakteerit leviämään. Että se on niinku se pahin sotilaan kannalta aina se melkein se haavoittuminen. Että Siitä eivät monikkaan ukko ei selvinnyt, kun se ei ollut vielä ollut tämä lääkintähomma ollut. Ja toisekseen Ruotsi oli meidän emävaltio, niin Ruotsi vielä laiminlöi vielä lääkintähuollon ihan totaalisesti ja kaikki muunkin ruokintahuollon. Niillä oli vähän mentaliteetti, oli, että kyllä ne suomalaiset pärjää. Ne on kovia ukkeja, että kyllä ne pärjii, että ei niitä tarvitse nyt täältä Ruotsista tuoda niille tavaroa, että kyllä ne pärjii. Ja siinä tehtiin ja lähtökuopissa tehtiin jo semmoisia radikaalivirheitä. Ja toinen yllätys Ruotsin Suomi-armeijalle oli, että venäläiset hyökkäsivät helmikuussa. Semmoinen yleinen sopimus oli, että talvella ei käydä sottaa. Mutta venäläiset hyökkäsivät jo helmikuussa, eli talvella, niin se oli niinku Ruotsin sotilasjohdolle se oli yllätys, ne housut nilikoissa niinku tavoitettiin, kun
ne hyökkäsi siinä talvella. Ja ne ei ollut varautunut niin kuin sodan käyntiin ollenkaan, vaikka tiettiin, kyllä se tiettiin jo, kyllä niin kuin nämä suurlähetti, mitä nyt oli Venäjälläkin, tietenkin oli Ruotsin lähetystö ja oli, niin kyllä siis tiettiin, että kyllä Venäjän niin kuin sotavaara on siinä, on, mutta ei sitä niin kuin otettu toista oikein sitten. Ja se aloitus lähti jo Suomen Ruotsin sodassa laasilla huonosti. Ja loppuhan on jo historia, jo sehän meni. Se meni sitten niin kuin meni. Sitten vaihdettiin, isäntä vaihtui sitten, että sitten tuli venäläiset meidän isänneksi ja Ruotsin valta-asema loppui. Saisiko tästä hatusta kysellä? Joo, hattu on, sen nimi on Suko ja se on tuommoinen, ja se miehistöhatusta se erottuu sillä, kun miehistöllä ei ole näitä koristeita, näitä nauhoja, niillä on vaan pelkkä hattu. Valtion tunnus on sotilaillakin ja töyhtö on myös, mutta näitä ei joku upseereilla. Ja sitten miehistöllä on tämä sulukani, niin on semmoisen 15 senttiä lyhyempi, se on lyhyt. Että upseereilla on tämmöinen korkea suluka ja sitten Savon prikaatin värit on musta vihreä ja Savon prikaatin tämä töyhtö, niin se on vihreä. Kainuun prikaatilla on myssy niin sanotusti samanlainen, mutta niillä on töyhtö keltainen sitten, että ne näillä värillä aina erottuu, minkälainen rykmenti miehistöön kuuluu. Ja tässä minun asepuvussani tämä erottuu sillä, että harmaa on asepuvun pääväri, sarka ja sitten etumus on vihreä. Ja nämä sijansuut on vihreät ja se on Savon prikaatin värit. Ja kainuulaisilla on harmaa ja niillä on sininen sitten taas tämä etuosa, että ne erottuu näillä väreillä niin kuin oma porukka pystyy erottamaan sitten mihinkä rykmenttiin kuuluu. Kuuluu sitten. Ja huomataan tuo kruunu ja joo, siellä on se kolme kruunua. Se on ollut Ruotsin valtakunnan ollut se kolme kruunua ja se nähtävästi se on melko fakta homma, että se tullaan kolmesta viisasta miehestä. Se on raamatusta otettu tuo kolme kruunua. Sitten, ja se on Ruotsin niin kuin tunnus ollut tuo kolme kruunua niin jo monta sataa vuotta. Sitten on ollut ihan heillä ja edelleen on kolme kruunua ja sinikeltainen on värit sitten Ruotsin. Ja sitten upseereillä, kun vaikka tämä Malmi on suomalainen upseeri, on ihan ja Kuopiolla syntynyt, niin upseereillä on nämä hanskat, niin ne on keltaiset ja miehistöllä ne on sitten valakkeet. Että siitä se niinku kans erottuu, että sitä kuulutaan tähän Ruotsin porukkaan sitten loppupelissä. Siellä on päällikkö Kustaa neljäs on sitten ylipäällikkö sitten kuningas. Kuningas, mikä antaa käskyt loppupelissä sitten kenraaliloille. Ja saako kysyä näistä myöskin? Joo, nämä on tosiaan suurristi on sitten miekoilla, niin on tämä. Ja tämä on sitten semmoinen IHS, se tarkoittaa Jumala meitä auttakoon, tarkoittaa latina tämä Jeesus Heretum Servus. Ja tämä on suurin tai siis se korkein arvomitali, mitä on voinut saada, ja se tulee sotilallisista ansioista. Näitä on sitten sodan jälkeen on annettu myös niin kuin sitten kulttuuri- ja valtiopäämiehille niin kuin kulttuuri, mutta yleensä tämä on sotilallisista ansioista on tämä sitten. Tämä on niin kuin korkein ansiomitali, mitä on voinut Ruotsin armeijassa saada sitten. Sitten ja sitten taas tämä hihanauha, niin tätä ei kantanut kuin upseerit, tätä valakkeita hihanauha, missä on tuo rusetti, niin tämä on Kustaa kolmannen muistoksi on tämä hihanauha. Ruotsin upseeristo piti Kustaa kolmasta ja se oli kova kuningas, sehän vallotti, niin kuin tiedätte, Suur-Ruotsin valta. Siellä oltiin Euroopassa pitkältä Ruotsilla oli alueet, että se oli iso valtio silloin. Kustaa kolmannen aikaa, niin
niin upseeristo piti sitä semmoisena tosi kovana kuninkaana, niin sen kolmannen muistoksi piti tätä, että ne ei nykyisen tämän ajan hallitsijan nelosen niin kuin, takia tätä pitänyt vaan Kustaa kolmonen. Kustaa kolmonenhan murhattiin teatterissa. Teatterissa ammuttiin tämmöisellä pistolilla. Pistolilla ammuttiin ja ampuja ties millä ampua, niin se ampui vielä ruosteisella naalalla. Että se ei ampunut lyijykuulilla, se ampui ruosteisella naalalla, kun se tiesi, että kun ammuttaa ruosteisella naalalla, niin se ampumaan haava, vaikka se ei kuole siihen ampumaan haavan, se tulehtuu. Ja niinhän siinä kävi pari viikon päästä. Kustaa kolmaksi tuli sitten noutaja, kun se tulehtui, kun se ampui ruosteisella naalalla sitä kuningasta. Sitten, että se hänellä oli semmoinen loppu, ja tämä Kustaa neljäs, se ei ollut upseeri, Ruotsin upseeriston siellä suosiossa ollenkaan, kun se oli vähän semmoinen, se ei ollut hyvä sotapäällikkö, sanotaan näin, niin sehän tehtiin vallankaappaassa, sehän Sveitsiin sitten maanpakko ajettiin, ja sen jälkeen sinne tuli sitten Ranskan kenraali Bernadotte tuli kuninkaaksi, ja se on edelleen tämä Kalle Kustaa, on Bernadotten suku, että siellä on se ranskalainen sukujuuri on edelleen, niin kuin on nyt Ruotsin kuninkaana, ja eihän tuon Kalle Kustaakaan nykyinenkään huono kuningas. Mutta näin se heillä muuttu sielläkin se sitten, ja ne oli pyytänyt tätä Bernadottea sitten Ruotsin kuninkaaksi, ja niin se oli kysynyt Napoleonilta, että ne haluaisi hänet Ruotsin kuninkaaksi, niin Napoleon on ruvennut naaramaan, että jos ne niin hulluja, että ne ranskalaiset haluaa kuninkaaksi, niin ala mennä jo heti sinne. No näin se meni, ja edelleen siellä on nyt sitten tuossa Bernadotte on vallankahvassa. Mikä nyt ei tänä päivänä ole kuin muodollinen kuningas, mutta hieno, siis minusta se on hienoa kuitenkin, että siellä on kuningas, niin kuin tuolla taas Englannissa oli Elisabetti, mikä oli nyt oli, ja tässä niin kuin mini mitä. Mä sitten Elisabetinkin aika jätti, mutta se on hienoa, että niillä on kuitenkin ne perinteet on, vaikka ne nyt ei ole se valti varsinaisia maanjohtajia, mutta kuitenkin se perinne on edelleen. Saako myös näistä kahdesta toisesta ja kolmannesta merkistä kysyä? Joo, tämä on kans, niin tämä miekalla, tämä on niin kuin vielä miekalla, kun se on niin kuin irto miekalla, niin se on sitten on kans näitä suurristiä, Ruotsin suurristiä, ja sitten tämä on sitten vaan semmoinen, no tämä on kans kunniamerkki, että tämä ei ole niin iso, mutta minä luulen, että Malmikin on tämän tietysti saanut ensimmäisenä tämän ristin, ja sitten saanut näitä hienompia ristiä sitten, kun on edennyt sitten upseeriuralla. Malmi ylennettiin Everstin luutantiksi justiinsa tähän Koljuviran taisteluun. Se oli majuuri ja se Everstin luutantiksi. Siihen aikaan nämä tittelit monettiin, niin ne ostettiin. Malmikin oli kapteenin virko ostamassa, mutta se ei ollut rahaa, mutta hänen vaimolla oli niin paljon rahaa, niin se vaimonsa vipannut sitten Malmille rahaa, että se sai sen kapteenin viran ja se pääsi sitten kapteenin virkaan ja sai sitten oman pataljona hallintaan, että sieltä hän niin kuin pääsi sitten kapteeniksi ja sieltä se sitten sotilaallisista ansioista sitten tämän sodan tiimalta sitten nousi sitten ylöspäin. Mutta sitten kun tosiaan tämä sota nyt käytiin tässä Malmin tappauksessa, mikä nyt on tämä Malmi, niin hänhän haavoittuu tässä viimeisessä sitten, haavoittuu jalakkaansa ja haavoittuu päähänsä ja jääpi sinne taistelutantereelle. Jääpi Malmi ja ne yöllä on se taistelu niillä. Niin sitten aamulla venäläiset menneet kahtomaan, että vieläkö siellä on sitten hengissä olevia haavoittuneita, niin Malmi on siellä yksi. Niin ne kahtoo, että oho, nyt on iso herra Malmikin jäänyt tänne, ja ne hoitaa Malmin päävamman sitten sen verran, että se ei kuole siihen heti. Ja sitten kun ne saa sen paikattua pikkusen, niin Pietariin hevosvaunuilla Pietariin sitten oikeaan sairaalaan. Ja Malmi hoidetaan henkiä siellä ihan siellä Pietarissa. Sitä arvostettiin Venäjän puolellakin niin korkealle
malmiakki, että sitä ei vaan jätetty sitten siihen virumaan, että siinäpähän on. Että se on silleen, että siihen maan aikaankin se on vähän, niin kuin vähän reilumpaa on jotenkin se ollut se, että siellä on, vaikka se on vihollinen, mutta silti sitä kunnioitetaan. Niin malmi hoidettiin kuntoon Pietarissa ja 1810 tehtiin sitten 09 loppu sota ja 10 sitten tehtiin valtakunnan rajat, ruvettiin määräämään missä on Venäjä ja Ruotsin rajat. Niitä ei ollut vielä määritelty missä kohtaa mennä rajaa pyykki. Niin tsaari oli sanonut Malmille, että menehän sinne Joroisiin pottuja kasvattamaan. Se pian syö sotaa vankkeen, josta jo melkein sota on melkein vielä niin kuin voimassa, niin se pian syö Joroisiin sitten. Mutta se on Malmi niin kyllästynyt sitten sotahommiin ja kai pettynyt tähän kuninkaaseensakin, että se eros armeijasta ja ei ottanut mitään kunniamerkkiä ennen vastaan ja sillä oli vapaa herran titteliä tarjolla ja kaikkea hienoa. Mutta se ei mitään niitä ottanut vastaan, että se jäi tosiaan niitä polttujiaan kasvattamaan Joroisiin sitten, että se jäi siviilimieheksi sitten loppuelämänsä sitten jäi sinne. Semmoinen historia nyt on tällä ja se on tosiaan kuopiolainen kaveri ja hänen isänsä on nimismies Kuopiossa, oli se nimismiehen poika Kuopion Julukulan kaupungin osasta on lähtösi, että se on ja hyvin pidetty upseeri sotilaattiin, ei ole sanonut herra Vesilut, niin on Malamin Kallesta vaan puhunut, että lähettää vaan Kalle nyt jonnekin, minkä ne on komennuksen saanut, niin se on hyvin pidetty sotaherra ihan sotamiestenkin silmissä, että se ei ole ollut mikään semmoinen, että tuon kanssa ei sotamiehet saa puhuakaan sitten olla. Silleen mielenkiintoinen ihminen ja persona olisi ollut tämmöinen ihminen tavallaan niin kuin oikeasti elävänä. Että saisiko tästä kysyä? Joo, se on Savon prikaatin lippu jo 1600-luvulla. Savon prikaatti on perustettu ja se on Savon prikaatin lippu ja se oli edelleen käytössä silloin Suomen sodan aikaan. On Savon prikaatin lippu, että siinä on Savon vaakuna ja sitten se on keltamusta väriltä. Tuommoinen vähän oranssin keltainen väriltä ja se on mikä on sitten ollut Savon rykmentti sitten sotalippuna liehunut aina kun ne on pojettuilla ollut ja lipun kantaja on lippujunkkari, on hänen titteli, niin se on ollut semmoinen virka, kuka lippujunkkariksi pääsee siihen, ei pantu vaan siihen päästä ja anotti, niin se on ollut niin kunnia asia, että lippua ei saa heittää vaikka perääntyminen, niin lippu pitää tuua. Jos omat näki, että lippujunkkari heitti lipun, sotalipun heitti, rykmentin lipun muahan, niin sitten kun ne pojat kokoontui jonnekin, niin ne hirtti sen samana päivänä. Se on ollut semmoinen, se on niin pyhä kapine ollut tuo lippu, että siitä pidetään huolta loppuun asti. Ja tietenkin jos nyt se lipun kantaja ammuttaa niin totta kai, niin sitten toinen ukko pitää nostaa lippu heti ylös ja olla. Että se on se lippu on ollut hirveän tärkeä. Status siinä hommassa sitten, että jos lippu menee alas, niin se on vähän niin kuin on. Kaikki muuttii sitten, että nyt ei pärjätty, kun lippukin on jo nurin. Ja semmoisia karuja niin kuin tästä taistelutilanteesta, niin moni aina sanoo, että upseerit ammuttaa ensimmäisenä, kun alkaa nyt se toisten tulittaminen kivääreillä, niin ensimmäisenä yritti ampua rumpalipojat. No nuoria poikia, 10-15-vuotiaita poikia, mutta kun ne on niitä viestimiehiä, niin rumpalipoika piti saada nuri ensimmäisenä. Se ei pysty antamaan rumuttamalla sitten käskyjä eteenpäin, mitenkä nämä rytmekit lähtee hyökkäämään. Niin se yritti ottaa aina ampua ensimmäisenä. Sitten lippumies yritti saada heti seuraavana ja upseeri melkein kolmantena sitten. Että se vähän meni silleen se järjestys tuota. Sitten, että aina ne pitäisi ne tärkeimmät suhat pois.
pois, että sitten toisessa maailmansodassa konekiväärimiehet enemmän yritettiin, se on hätisin pois, kun se on iso pyssy, niin se on taas hankalaa vihollisen kannalta, niin ne on niitä vainottuja miehiä heti, mutta nämä on ollut sen ajan semmoisia. Kyllä. Saisiko tästä teidän pyssystä kysyä? Joo, upseereilla tietenkin, upseerit ei käyttänyt silloin, kun oltiin taistelutilanteessa, niin niillä ei ollut pitkää muskettia. Niillä oli sitten pistolit, muskettipistolit, ja tämä on niin kuin periaatteelta sama piilukko sytytteinen, ja samalla lailla ladattaa ja samalla lailla tuohon sankkipannuun pannaan sitten sen ruutin, ja tuossa on tuo piikivi. Tämä ei passu nyt kylmittää laukossa, se on herkillä tuo piikivilohkeen. Mutta se kipinän lyö, kun se tuohon metalliin, niin se sytyttää tämän sankkipannun, siinä on tuommoinen pikkuinen syvennys, ja sitten tuosta on reikä tänne piipun sisälle, mistä se sytyttää sen varsinaisen ruudin sitten, että se lähtee se kuula lentämään sitten. Saisiko nähdä tuo tarkemmin tuonkohan tuossa? Joo. Kiitos. Joo, siinä on se, siihen tuohon pannaan. Ensin se ladataan tuolta ne kuulat ja muut pääruudit, ja sitten ruutisarvesta pannaan tähän sankkipannuun, pannaan tuohon tämä ruutin ja tuohon kouruun, ja tämä sankkipannin luukku kiinni, ja sitten se viritetään tänne sitten asentoon, ja nyt se on niin kuin ampumaan valmis, ja sitten kun se tuosta, niin se sitten tuo piikivi lyö tuohon raottaa, ja se lyö kipinä tänne sankkipannun tuonne ruuttiin, mikä sytyttää sen varsinaisen ruudin, ja sitten sieltä pitäisi se kuula lähteä. Tämä on toimintavarma vehe tämmöisillä kelillä, mutta vessatteilla niin voi melkein voi jopaasti sanoa, että vessatteilla sodankäynti keskeytetään, että lähdetään makkaroa paistamaan, koska kaikki tämä laukaisukoneisto on avonainen, niin totta kai ne vessatteilla kastuu, niin ei se sitten sytytty. Näihin on sitten nahkaisia. Semmoisella remmillä tullaan semmoinen nahkainen huppu tähän päälle, että se suojeloo sitä vessatteita sitten. Että sitten kun ne on vessatteessa nuillakin mennyt, niin ne on sitten kun on pitänyt ampua, niin ne on sitten vaan se nahkahupu ottanut pois ja sitten äkkiä sohauttaneet, että ei kerkeis kastua ruuti sitten. Että nämä on, ja kertalaakasvehkeitä on, niin kuin tuossa niin kuin sanoin, että koulutettu sotilas 4 laukkaista minuutissa pystyy tuommoista jopa käyttämään, mutta käytännössä vain on se ollut noin pari laukkaista minuutissa on sitten pystynyt. Sitten upseereillä on, ja on miehistölläkin sitten on sitten miekat tietenkin. Tämä on ruotsalainen sapeili sitten, ja näillä ne sitten lähitaistelussa tietenkin on sitten huitonneet sitä vihollista. Ja sitten näissä on monesti miehistöllä on harvemmin on tätä porttopeitä tässä tätä koristetta. Se on melkein upseereillä on melkein, että miehistöllä on pelkkä miekka melkein, että niillä ei ole tätä koristetta ollut näissä, mutta nämä upseereillä on aina monesti kiinni on. Ja se on, tämä on ruotsalaista valmistetta, ja Rosenfors on tekijä ollut. Näkyykö sinä? Ihan, saisiko sinä tuohon kuvaan? Kyllä sinä näkyy. G.E. Svallings Rosenfors on valmistaja. Mä oon ruotsalainen. Tuolla on näkyy oleva sarjanumerokin, mikä... Tuossa kohi. Niin, on siinä, mikä on sarjanumero. Hyvä. Se on 5R1S näkyy, numero 21. Nämä on haluttua tavaroa aina kun ne sai sotasaalista, koska miekan tekokin, niin se on pitkäaikainen prosessi, kun tehdään hyvää miekkaa, sitä kaulitaan ja kierretään, se ei vaan otetaan raulanpätkä ja terotetaan. Että sitä parat, niin eiköhän ne katana miekankin, eiköhän ne 1000 kertaa kientele se. Ja sitä kun 1000 kertaa kiennät ja naputtelet yhteen, ja niin siinä mennään aikaa, mutta siitä tullaan älyttömän lujaa ja kestävä ja sitkeä, että kyllä näitäkin on muutama kerta tavamiekkojakin, niin on niitä
on niitä käännetty ja naputeltu ne taas kiinni ja taas käännetty ja taas. Että se silloin siihen tullaan hyvä teräs. Ja kyllähän ruotsalaisilla teräs on ollut kautta aikojen maailman parasta. Sitten on. Haluaisitteko vielä tästä jostakin kertaa? Joo, no sitten on tietenkin rekvisiitto on. Sitten siliksi liina kuuluu varustukseen. En nyt laittanut, kun on sen verran kuuma, niin silikki liina on kuuluu varustepakettiin. Se on musta väriltään. Sitten tykistömiehet ampuu sitten tämmöisiä, tämä on räjähtävä tykin kuula. Se syttyy sitten ajopanoksen voimalla syttyy tuo. Eli se sitten pallaa tämä lanka lentäessä ja räjähtää sitten missä. Mutta tässä on sitten käsikranaatti, tätä heittää miehistö. Miehistö sitten, ja niillä on semmoinen messinkinen putki tuota, missä on tuota, on sitten tuota niin, on tosiaan tässä pallaa semmoinen hehkutikku, mistä ne on sitten sonnissa sytytettyä. Ne on vaan sitten ottanut aamusripusta aina uuden tämmöisen ja tuosta pannut palaamaan. Ja onhan se harjoiteltu, että paljonko se sovi palloon ja milloin se sitten on tuolla, että se pamahtaa. Niin sitten ne näitä on heitelleet aikansa, mutta sitten kun aseet parannut, niin näiden grenatöörien tämä homma, niin se meni vähän kuin pyssyt paranee, niin ne saa ammuttua ne sitten tuota aina jo siinä vaiheessa, ennen kuin ne pääsi kunnolla heittämään. Tässä on kopio tuota 15 shillingin ruotsalaisesta setelirahasta. Tällä on varmaan 1802 on leimattu ja allekirjoitettu. Tällä on saanut varmaan monta hevosta. Voisiko sen näyttää? Joo, minä näytän tieltä ihan kiitos. Aidon. On otettu. Minä näytän tieltä ihan aidon. Tuossa on se aito. Kiitos. Tämä on ihan oikea 16 shillingin seteli. Ja tuolla on 1802 on tehty ja sitten allekirjoitukset. Tämä on aito. Sitten tässä on aitoja kirjeitä sitten. Silloin ei vielä ollut postimerkkiä, ei ollut sitä puolen pennin englantilaistakaan. Se postimerkkiä vielä keksitty, niin sillä on tämmöinen meanterkuvio. Oli postimerkin virkko. Ja tätä meanterkuvioa sai käyttää papisto, aateliset ja sotilastoimihenkilöt. Niin tämä vastasi niin kuin postimerkkiä. Ja sitten mitenkä se posti kuluki. Posti kuluki, niin tässä on nyt sitten, 9.7. niin 202 Korpani Nyströmille on kirjeen laittanut joku upseeri, on vaan sinetti, ei ole aakastu. Mutta sitten tässä on Santelsille on menossa. Ja sitten on Döbelnille, näille isopäälliköille. Ja tämä Meander-kuvio on se postimerkki. Ja sitten tänne allekirjoitettiin mitenkin niin kovaa kiru, eli kovaa kiire. Tai sitten siinä saattoi lukkea, että vietävää perille yötä päivää. Ja sulukien määrä ratkaisi paljonko on sulukia. Yhdellä sulalla se ei ollut tarttunut yöllä viiä, mutta kolmella sulalla, eli nyt Santelsille, kun on mennyt joltain kirje, eli upseerilta, ei sotajilla osannut kirjoittaa joku juttu, niin kolmella sulalla, niin tätä on pitänyt viiä yötä päivää Santelsille sitten. Että se on pystynyt sitten suomaan tilannetiedotuksen, että laita ukkoja tai ruokaa tai mitäpä niillä nyt on ollut tarvista, niin sulukien määrä on ilmoittanut sen, kuinka joutussaan sitä on pitänyt kiikuttaa eteenpäin. Plus tämä tekstitiele. Sitten, että tämmöisiä on ollut. Ja kirje on tosiaan vaan se kirje on täällä vaan taitettu, ei ole kirjekuorta ja erillistä kirjettä. Se on vaan, se asia on tänne vaan, että se on taiteltu tälle, että se asia on täällä. Että ei ole kirjekuoret, se vaan taitellaan tuollaisessa kirjekuoren näköiseksi. Tällä ne on niin kuin vetänyt ensimmäisen kerran sitten ihan tosiaan sitten tuota postia sitten. Ja tuolla on sitten, täällä on sitten kolikoita on näitä täällä sitten ihan sitten on. Siinä on venäläisiä ja ruotsalaisia ja suomensuoaikaisia kolikoita on, että niitä on sitten.
naapurin taskusta otettu tietenkin, koska rahaahan se on. Niin. Rahaahan se on aina kopekattiin, että niille voi olla käyttö, niin kuin ne tietenkin on tyhjennetty naapurin reput sitten. Ja sitä ei moni tiedä, että pelikortit on jo keksitty silloin. Tässä on 200 vuotta vanhat pelikortit. Ei nyt aidot ole tietenkään, kun nämä uudet, mutta tämmöiset ne on, ei ole numeroit. Ja tuossakin kun rupittiin nimittäin laskemaan, 6, 7, tämä on 8 näköjään. Tämä ranskalainen keksintö on pelikortit ja pokeri on ollut jo. Se on kai Kiinan hovissa on ensimmäisen kerran on niinku semmoisen pokerin äiti peli ollut jo. Varmaan sillä ajanlaskumme alussa ollut, mutta jo silloin on ollut jo pokeri on ollut niinku pelinä ja siinä on kaikki nämä kunkut ja rouvat ja kaikki ja jätkä ja mutta numeroita ei ole näissä vanhoissa pelikortissa, mutta kyllä niillä pelikortit on ollut ja pokeria ne on pelannut tuota että kyllä ne on jo pelikortit ollut silloin, että on ne pystynyt ajanvietettä. No, on niitä nyt jollain sotilallakin varmaan ollut, mutta ehkä minä luulen, että se on se upseeristo on näillä suurannut pelata, kun eikä näitä. On tuo pullo, sen ajan pullo. Joo, se on sen ajan pullo. Joo, ne puhuu mahapullosta. Mahapullosta puhuu. Tähän pitäisi vaan nyt löytää se päre, tai siis tuohivasun tekijä, eli näihin on tehty tuohesta. Se pehmuke on näihin tehty. Semmoinen ukko pitäisi löytää, joka osuisi tähän tehdä nyt se mahapullosta puhutaan. Tämmöisiä on ne pullot, niillä on lasipullot. Mutta tämä vähän huonosti pysyy pystyssä. Ja sen takia se on se tuohesta tehty se pehmuke siihen, että tuota, se ei sitten mene rikki tuota. Että on lasipulloja jo ollut, että ei ne kaikki ole ollut puusta tehtyä tavaroa. Että kyllä mahapullo on jo ollut olemassa. Tässä on vähän kehittyneempi mahapullo sitten. Tähän on jo tehty virkkoomalla tämmöinen jostain niinestä, mistä liet tämä pielyn, niin tehty tähän mahapulloon. Sitten on tuo. Ja täällä on tietenkin sitten kun ne on öhyttänyt, niin täällä on sitten tietenkin aito liitupiippu. Tämmöisille, tämä on semmoinen peruspiippu. Puhutaan liitupiipusta. Tämähän on ihan keramiikkoa, poltettua keramiikkaa, mutta liitupiipusta puhutaan näistä. Näitähän löytyy paljon satamista, kun näitä on heitelty, kun katkee tuo vars. Tämä liitupiippu ei ole silleen harvinainen piippu, tämä on peruspiippu. Peruspiippu tämä liitupiippu, mutta tämmöisillä liitupiipulla ne on tupakkoa sitten riuhtoneet, että on ne sitä harrastanut jo sitä tupakin polttoa. Ja taskukello on tiellä, niin onko se tallessa? On. Niin tämä on 200 vuotta vanha taskukello. Minulla on yllätys, että ensimmäinen taskukello on keksitty jo 1610. Nämä vanhat erottaa siitä, kun nämä avainvetoisia. Ne uudemmat sitten on ne vanha ja nekin. Varmaan 10-20-lukulaisia, niin ne vetään tästä nupista sitten pyöritetään joos sitten. Tämä on kuljetuskoteilla tämä päällinen tässä, niin kuin matkakoteilla. Ja on sitten varsin tuosta sitten aikaistetaan vielä tuo luukku, että päästään sitten tuolla avaimella sitten vetämään koneistokäyntiin. Että kyllä siis kello on ollut ihan edistyksellinen, jos ajatellaan, että 1610 on tehty, niin laskekepa siitä, niin se on 400 vuotta sitten on tehty jo ensin. Kyllä kellokin on ihmetyksen paikka, kyllä minä ymmärrän, että hieno se on, mutta minkälaisella vehkeillä ne on pystynyt näitä tekemään, jos ruvetaan puhumaan 1600-luvulla. Niin kyllä tänä päivänä sen ymmärtää, että meillä nyt on koneita, mutta että ne on pystynyt niin kuin nämä järkyttäviä ja pieniä nippeleitä ja rattaita tekemään jo monta sataa vuotta sittenkin, että
että se ei ole niin kuin silleen uusi keksintö suinkaan. Näistä ne on kahtanut, milloin se Napoleoni on käskenyt lähteä ja ähdänneet sitten sitä kellonaikkoa, että on ne ajan tiennyt. Ei niitä tarvinnut sitä aurinkosta katella ja aurinkokellosta näitä. Sitten ja sitten ne on aina näille sotilaille vaan sanonut, että nyt se on pojat. Kello löi, nyt lähetti. Ja. En koskaan näe tämmöistä, jota avaimella pitää vetää. Joo. Mitä? En näe nyt koskaan tämmöistä, jota pientä, jota avaimella, siis avaimella joo, avaimella on nuo vanahat. Sitten tuossa on kenttälöili, tämmöiset, että ne hörpy vettä sitten. Sitten on jo tuossa se ammuspörssi sitten ja sitten on ja siinäpä ne nyt sitten rupeaa nämä rekvisiitat olemaankin. Nämä on silleen ihan mielenkiintoisia, kun se on jo tuo Suomessa taakin, niin se rupeaa jo niin vanha kapina, että ei siitä ennen puhuta mitään. Toisesta maailmansodasta niitä toisen maailmansodan sotatavaran keräilijöitä, niitä on pilvin pimmeä ja siitä on niinku totta kai tietoa ja faktatietoa paljon enempi kuin tästä, mutta tämmöinenkin sota on käyty. Ja Ruotsin sotilasarkistosta, niin sieltä löytyy niitä sotilaskääröjä, missä siellä on kaikki haavoittuneet ja kuolleet ja kaikki sotilaat. Että siellä on hirveän hyvät niin kuin arkistot ihan pantu niihin rulliin. Niin puhutaan rullista, rulla numero 1762, niin siinä voi olla joku Savon prikaati ukot esimerkiksi lueteltu. Ja palvelusaika, ikä ja onko haavoittunut tai kuollut, että sieltä löytyy aika paljon. Mutta ne on siellä Tukholmassa, mutta onneksi ei tarvitse Tukholmaan matkustaa, jos jotain möttöstä lähtöä ehtimään. Ne on nykyisin aika paljon on vehty tietokoneille, että niitä löytyy tuolta netistä. Netistä löytyy niitä rullatietoja ja mitä nyt on tuolla surffailu, kun moni ihminenkin, että hänen uki oli siellä. Niin ne on ehtinyt niin kuin oma uki-ukin historia, niin sieltä on löytynyt sitten ihan faktatietoa ihan, että mutta se on pikkusen hankalaa armeijan puolella just ollut, että jos sinun nimi on ollut vaikka Möttönen, ja Möttönen on ottanutkin ja tässä taistelussa kuollut, niin sitä on väärennetty sitä sotilasmenetyksiä, niin sinne on otettu Huttunen. Huttunen on napattu ja Huttusesta on tehty Möttönen. Se niin kuin sotkoo sitten taas semmoista historiaa, joka on mua sukua ehtii. Kun siitä yksi päivä siitä Möttösestä on tullutkin, sitten Huttusesta on tullut se Möttönen, niin se on vaan saatu sitten sotilaskirjanpidossa, että ei meitä kuotunut kuin kaksi ukkoa, vaikka todellisuudessa niitä meni paljon enempi. Että sitä on niin kuin silleen vierennetty vähän sitä sodan kulukua, että on pystytty aina sitten sanomaan isommille herrille, että ei kyllä meillä meni hyvin tuota, että on siihen syyllistynyt niin kuin nyt muuttiin kuin venäläiset, kun venäläistä yleensä vierenti kaikki lippusa ja lappusa, että niillähän ei pitänyt mikään paikkoa, mitä ne ei tunnustanut jotain piioittaa, mutta on ne osannut niin kuin suomen ruotsikin, niin sitten vaihtoo. Se hankalo, että jos näette sukututkimuksesta justiinsa Möttösestä, niin kun siellä yksi näkki on Huttunen ilmestyy, josta on tehty Möttö, niin sitten niin. Ja sitten taas se Huttusen tutkija, että no minnekä se hävisi tämä ukko. No, se on ollutkin muuttunut Möttöseksi. Ja se on ollut sen ja sen prikaatin komppanian kolmas mies. Sitten niin se vaikeuttuu se sukututkimus sitten huomattavasti. Ja semmoinen tämä homma, että onneksi meillä Suomessa on, kuitenkin nyt Vaasassa on ja Keski-Suomessa on Suomen sodan tykkiryhmät, millä on ihan niitä tykkiryhmiä ja sitten on niitä ukkoja, on niin kuin se jonkun verran on niin kuin noissa tuommoisissa puolustusvoimien tapahtumissa niin on niin kuin ukkoja, jotka on perehtynyt tähän Suomen sodan
historiaakin sitten. Ja asusteet tietenkin on sitten, pitää olla kun ne on. Olla ja vehkeet ja pyssyt ja asseet ja kaikki olla niin kuin ajanmukaisia. Tämä asepuku tietenkään ei ole aito, kun se on yli 200 vuotta vanhan koethan, ne on jo syönyt se ihan loppuun, että ei siitä olisi. Ei siitä olisi paljon ollut pitkään. Joo, mutta kyllä. Mutta kiitoksia oikein paljon. Haluaisitko sanoa oman nimenne? Hämäläinen Timo on minun nimi. Kiitoksia paljon, Timo Hämäläinen. Kiitos. Kuopiolainen Hämäläinen. No Savolainen Hämäläinen. Joo, kiitos paljon. Erittäin paljon kiitoksia. Hienoa, että järjestyi. Joo. Hyvä, että työkin tiedätte näitä ja tiedätte näitä joo, kiitos. Ohjelmia.